No niin, tervetuloa mukaan reissulle Filippiineille. Tuntuupa oudolta puhua kameralla pitkästä aikaa, kun ei ole taas vähän aikaa vlogaillut, mutta tänään lähdetään Filippiineille ja herättiin tuossa 7 aamulla. Oli aika freshi olo. Reissua on odotettu kuin kuuta nousevaa tosiaan, että kaikki on valmistellut reissua varten niin kuin ihan pirusti, osteltu kaikkea kamaa ja suunniteltu hirveästi kaikkea settiä. Kimmo itse asiassa tuli just pihaan, mutta kaikki on suunniteltu ja näin poispäin. Että tervetuloa mukaan ja toivottavasti tämä video edes vie teidät hetkeksi lomalle myöskin, samaa mihin me ollaan menossa. Meidän matka starttaa Helsingin lentokentältä, josta me mennään Istanbulin kautta Filippiinien pääkaupunkiin eli Manilaan. Ollaan siellä hetki, koska seuraava lento lähtee vasta aamulla Koroniin, joka on meidän ensimmäinen kohde. Koronista sitten lennetään Cebu Cityin seuraavaksi ja autokyydeen sieltä päästään Moalboaliin eli meidän toiseen matkakohteeseen. Sitten sama reittiä takaisin Cebu Cityin ja lauttakyydeen meidän vikaan paikkaan eli Banglao Islandiin, jossa vietetään sitten loppu 9 päivää reissusta. Ruvetaankin sitten tästä jo lähtemään ja täällä ollaankin jo... Intoa täynnä! Sieltä tuli mestari. No niin. Aika ankeet on täällä Suomessa kyllä. Joo, oon odottanut kovin reissua, koska tästä tulee tosi jännää ja pääsee sukeltamaan ja aivan uusi paikka, niin tosi hauskaa. Mä odotan ehkä eniten pääseväni sinne vikaan paikkaan, koska siellä on tosi hieno hotelli, mutta mä odotan kyllä kaikkia. Mä en voi oikeastaan sanoa semmoista yhtä. Odotan ehdottomasti mangon maistelua ja ihania eläimiä, lämpöä, erilaisia rantoja ja sit sitä sukellusta. Sitä nyt pitää sanoa, koska sitä mä olen odottanut paljon. Jannella on dollarit valmiina vaihtoa varten. Päivää! Meidän lentoyhtiö on Turkish Airlines ja meidän välilasku on Istanbulissa ja se kestää 9 tuntia. Mitä sä odotat eniten reissulta? Aurinko. Hierontaa. No niin, nyt on hienosti toi mikki tossa sivussa, toivottavasti se toimii hyvin, mutta joo, mä oon odottanut reissulta erityisesti itse sukeltamista, tietenkin se on aina mulla se kohokohta, kun lähdetään reissuun, että pääsee eri paikkoihin sukeltaa ja tällä kertaa reissussa olisikin tiedossa monenlaisia sukelluspaikkojakin. Päästiin tänne boardingiin, kohta päästään lentokoneeseen ja tämmöstä. Aika jees. Kyllä mua vähän jännittää tämä matkailu. Kui? Pelottaako sua? Koska täällä pitää puhua englantia. Se on pehmeä. Janne, mikä arvo sulla? Ihan ok. Seuraavaksi me ollaan sit 9 tuntia siellä Istanbulin kentällä. Sitten on vielä 11 tunnin lento siihen putkeen. Kyllä tässä olisi vielä parikymmentä tuntia matkustamista ja me ei päästäisi vielä perille asti, että sitten me päästään vasta sinne Manilaan, että näihin kuvia tunnelmiin. Kotka on laskeutunut. Ihan hieno, mut vitusti liikaa ihmisiä. Vuorossa on viinaa. Onks ne hienot? Ostin semmoset. Miksi sä astit tommasta? Koska? Yllätys, että matkamme kävi taas McDonald'siin. Pitäisikö kokeilla Dabba Dabba burgeri? Tollanen. Mä en tiedä. Ota sit toi triple. 28,75 € maksoi hamppari ja churrat. Aika kallis vai mitä, Janne? Saa se sit varmaan oo. Visasta touhu. Mikä tässä vinkuu. No niin, tänään olisi testiaika taas Mäkkärissä. Me ollaan nyt oltu täällä varmaan 2 tuntia siitä, kun me jo syötiin, mutta tosiaan tämmönen tuote, jos testistä on jotain, en tiedä mikä, joku mangojuoma, missä on kermavaahtoa päällä. Tää on niinku kirkas juotava, tää on aika erikoisen näköinen. Otetaan tästä pieni palanen, niin. Oho. Siellä on jäitäkin ja kermavaahto. Maistuu ihan vähän tämmöiset mango lemonade limut. Ihan hyvää. Mä en tiedä mitä tää kermavaahto tässä pinnassa tekee, mutta tää itse asiassa aika hyvä. Aika hassu. Jotenkin tuntuu vähän ällöltä ajatukselta tää, mutta 4,5/5. Aika hyvä. Siinä on Janne havaittavissa sen luonnollisessa elinympäristössä. Janne, kauas me ollaan oltu täällä Istanbulissa? Ihan vitun kauan.
No niin, 3 tuntia launchissa on takana ja mitä mieltä teidän? Aika väsynyttä on. Janne, mitkä on sun keinot selviytyä tästä 11 tunnin lennosta? Joo, koneeseen päästy. Joo. Terve taas, lueskeltiin Jannen kanssa tuossa vähän ruokalistaa ja kuulemma täällä on burgeri tänään ruokana. Et nyt täytyy ottaa arvostelu tästä näin, koska legendaarinen kun on burgeri, niin Janne avappas meidän burgeri. Mikä se oli? Se oli mun leipä. Janne leipä tippus tonne jonnekin lattialle. Se ei me löydetty, sitä ei voi mitään, mutta tosiaan niin onks hyvä? Ihan ok. Näin. Löydettiin just Jannen leipäs. Se on tuolla naapurin jalkovälissä. Aika hyvä. No niin, päästiin pois koneesta. Vähän viivästyi laskeutuminen, kun se pyörii tuolla noin. Tääkin pyörii, mutta lentokone joutuisi pyörii vähän taivaalla. Vissiin sen verran trafiikkiä täällä kentällä oli, mutta... Ja nytten kohti hotellia lepäämään ja sitten seuraavalle lennolle. Halo. No niin, katsotaan millainen huone tää on. Ei pitäisi olla mikään kovin ihmeellinen, mutta... Ei, täällä on Rubikin kuutio. Öitä. Janne rupes nukkuu. Siinä on mun ja 2 peti tälle lepäykselle. Meillä on toinen terassikin täällä, ujuma. Ja täällä on biitsi. Ujuma. Siis mä en kuvannut tätä aikaisemmin, mutta kattokaa minkä kokoinen mesta tää on. Tää on siis käytännössä pilvenpiirtäjä kokoinen melkein. Täällä on niinku, siis näitä huoneita on joka puolella. Mutta tää on tosiaan nyt meidän tämmönen, tää ei oo mikään kovin ihmeellinen, tää on hyvin kälyinen. Täällä on siivoustavaratkin, mutta tässä me ollaan vaan nyt ihan pari tuntia. Niin Huomenta vaan, kello on 2.40, vähän reilukin ehkä jo. Ja ihan ok, ei mitään. Tuntuu, että ei edes väsytä niin paljon kuin vois luulla. Täällä on toiki. Mikä mänsykuva? Täällä on toiki. juu, taksissa täällä mennään ja tosiaan ChatGPT kysyi äsken, että kuinka kauan me ollaan oltu matkassa nyt. Me ollaan oltu nyt sitten 37 tuntia 20 minuuttia. Vielä tässä menee nyt sitten muutamia tunteja, mutta toivotaan, että me nyt alle 50 tunnin kuitenkin. Se 300 € muuttui 17 500 pesoksi. Se veti Roosa kytkinpommista. Kytkinpommit, mutta ei se mitään. Ujuma potkurikone. Mun mielestä siis tää on aivan mahtavaa ekstriimiä. No niin, hei. Päästiin tämmöiseen paikkaan. Siihen meidän koneekki on. Me tultiin nyt Koroniin ja nyt me mennään hotellille ja varmaan vähän chillataan ja syödään ja lepäillään ja sit katsotaan mitä keksitään. Oho. Saadaanko me kurkkumehu? Thank you. Mikä arvosana, Janne? Ja ok. Tervetuloa, tervetuloa. This is our crib. Kylpytakit on meinaa pehmeitä. Ja tällainen perhehuone. Oikein? Joo. Hei vain. Perhehuoneelta ehkä odotin niinku heikompaa suoritusta, mutta tämähän on oikeasti ihan helvetin iso. Sitten miten tää toimii edes? Kato, tää oli auki. Joo. Jumalauta. Se oli auki. Äsken rupesin avaamaan sitä uudestaan. Joo. Täällä me sit majoitutaan ja ihan ok näkymät. Ihan ok. Palmuki. Saanko meillä oikealla? Täällä on kaikki tämmöset. Kattokaa. Kato, suri. Viimeisen päälle 2024 valmistunut kylpyhuone.
Täältä löytyy oikein tämmönen, ei ihan sadesuihku, mut melkein. Joo. Tyylikäs valinta. Tuolla me. Vähän reilu 40 tuntia tuossa matkustettiin ja nyt ollaan päästy tänne paratiisiin vihdoin, että saa nähdä millainen tää sit on. Ja Ai että, kyllä tuntuu kivalta lyödä nää rantaläpsyt jalkaan. Mennäänkö kattoo vähän altaa? No niin, tänäistestissä tää on vissi paikallinen olut ja erittäin vahva sellainen, eli Red Horse tämmönen, ja otetaan tästä pieni palanen seuraavaksi testiin. Joo, en mä nyt tiedä onko tää nyt mikään erityisen vahva sinällään, mutta ihan maukas kyllä. Ja ihan hyvä. Tää on 4/5 olut. Ihan jees. no niin, chillailtiin tossa vähän ja kaikkea ja nyt ajateltiin lähteä joku ruokapaikka ja katsoa vähän Koroninen keskusta. Eli tosiaan ainakin mulla täällä Koronissa olisi erityisesti tavoitteena se, että pääsis tutustumaan vähän tähän filippiiniläiseen kulttuuriin ja muutenkin, että miten täällä menee, kun ei täällä ikinä ole käyty. Ja sitten tietenkin mulla on pääasiallisena tavoitteena päästä sukeltaa aina. Eli täällä Koronissa on tosi hienot toisen maailmansodan aikaiset ylyt, niitä pitäisi päästä kyllä ehdottomasti tutkimaan. Mut nyt kaikilla on kauhean nälkä, niin mennään ensin syömään. Löytyi taksi, tämmönen eka kertaa, tämmönen tuk-tukki venetään. Tää on käyty samalla paikallaan. Niin. Tää niinku kiinnittää kioskasta. No niin, Janne, gin tonikki testis. Aika sitruunainen. Ihan ok. Mestarilla on kihti varmaan ja tuppo nenäs. On vissi sen verran tulista. No niin, tänään olisi testinurkkauksessa ensimmäistä kertaa thaimaalainen jälkiruokaherkku, eli mango sticky rice. Eli tuommoista makeet tahmasta riisiä, mangoa ja sitten jotakin. Otetaan siitä ja näin, maistetaan. On hyvä, että on hyvää mangoa kyllä. On niinku ihanan pehmeät ja makeet ja tommoista. On kyllä hyvä. Ihan niinku, tää on niinku 5/5. Täällä niinku muuallakin Aasiassa niin mopot on suosittu ja tuktukit on suosittu, niin kuin tuossa näkyykin aikaisemmin mentiin tuktukille, että niitä täällä riittää ja siinäkin tulee justiin niitä. Ja kyllä täällä autojakin on jonkun verran, mutta hyvin kaksipyöräispainotteinen tämä on. Mitä mieltä Janne on tästä Filippiinin menosta täällä näin? Onko hyvä liikenne? Ihan ok. Mä ostin tällaiset aurinkolasit, koska kaikki ei Suomeen. Nämä maksoi 150 pesoa, eli mitä se sitten on? 2,5 euroa. 2,5 euroa. No niin, ei oo paha. Happy. Joo, happy. Kuinka paljon otit fyrkkaa? 10 000. On aika ahdas pikkukauppa. Mä oon aika varma, että toi kuskisen äsken kyydin hinta sinne sukellusliikkeeseen on 20 pesoa. Se on mun mielestä joku 40 senttiä vai mitähän se olisi. Matka kai kyllä tosiaan pitkä, mut... No niin, saavuttiin tänne sukellusliikkeeseen käydä sopimassa hommat kuntoon. Malauta, että on kova kyyti. Banana chippi ensimmäisenä, eli tällainen tuote. Laitetaan testiin. Makea ja suolaisen yhdistelmä. Oikeastaan aika hyvin itse asiassa. Nää on kyllä vahva suositus. Sitten olisi seuraavaksi testissä näitä, eli Fructose ja Chewy Samba Lock. Tämmönen. Otan tästä. Tämmönen paskapapanan näköinen tuote tää on, niin laitetaan tästä. Haisee aika jännät, mutta maistuu vähän luumuhillalta mun mielestä. Ja mä en tiedä, onko näitä mitään erityisen annaa siinä mielessä, mutta ihan jees. Maista Roosa, säkin näitä chipsejä, onko näistä mihinkä? Se on ihan ok. Nää on oikeesti musta tosi hyviäkin. Kahdekin. Hyvä mun hillo. Tää on hyvä. Tää menee kyllä jatkoon tää banana juttu, mut... Hyvää huomenta, sit ois aamupalaa ja tänään ajateltiin ehkä lähteä saariretkeilemään. Ujuma, tämmösiäkin.
Jumaa, nyt on kova. Aamupalaksi pizza. No niin, sitten ihan turistina taas paikalla ollaan lähes island hopping reissulle, eli toivottavasti sitten päästään snorklaamaan ja muutakin hauskaa. Ja me lähdetään nyt privaattireissulle kello 11 kello tällä hetkellä. Ja tästä pitäisi tulla kyllä hieno reissu, ja malta odottaa, että millaista siellä on noin niinku vuoret, ja noin kun on katsonut tuosta hotellistakin tuolla päin, niin näyttää niin mahtavalta. Oho, tää on tällaiset kelluvat laiturit, tuntuu aika eksoottiselta. Tuntuu ihan kuin olisi kännis. Morning! Hi! Wow! Ihan hullu siisti. Niin kuin Tiia sanoi, niin tää on ihan vitsi. Tää on ihan vitsi. No niin, ensimmäinen kohde meidän tourilla on sitten siis se Kajangan leikki. Se on tosiaan 70% makeet vettä ja 30% suolavettä ja se on kuulemma todella kirkas. Mennäs kattoo. Järvellä joutuu kävelemään ylämäkeen. On muuten aika jämäkkä ylämäki myöskin. Jumalauta, meidän rupee huoottaa sen verran kovaa settiä tää. Ja tätä varustetta on jonkun verran mukanakin. Jep, kattokaa tuota vettä. Mitä ihmettä. Se oli semmonen oikein kaunis järvi kyllä toi on, että se on ihania noi muodostelmat tuolla pohjassa ja on niin kirkasta vettä, mutta mulla vähän huurtus maski tossa koko ajan. Lisäksi toi oli vähän ärsyttävää, kun tuolla täytyy pitää liiviä, mutta seuraavissa paikoissa vissi ei ole enää pakko pitää liiviä, niin se on ihan jees kanssa. Kattokaa tätä maisemaa. Tää on aivan uskomaton kyllä. Tää on ihan kuin jostain sadusta. Eli seuraavaksi on Barracuda-leikin vuoro ja se on vissiin matalammalla kuin toi Kajangan leikki. Ja siellä on 40% suolavettä ja loput on makeeta ja siellä on vissiin enemmän kaloikia ja muuta. Katsotaan jos näkyy jotain. Ylös ja alas. Uskomattoman hieno paikka tää on kyllä. Ei ihmekään, täällä on näin paljon porukkaa. Täällä on kyllä vähemmän kuin tuolla toisessa paikkaa oli porukkaa. Nyt tuli yhtäkkiä joku iso jengi tänne näin, mutta päästiin vähän vapaa-sukeltaakin ja harjoittelemaan. Oli aika hauska. Tuollakin olisi tarvinnut olla vissiin liivit, mutta me saatiin lupaa vapaa-sukeltaa siellä. Tämmönen ruokapaikka. Päästään tollaseen syömään tommoseen koppi. Ihan hauska. Upeeta. Kattokaa vaan pieniä kaloja. Näkyy varmaan tästä videostakin. Ui juma. No niin, seuraavaksi päästään sitten seuraavaan kohteeseen nyt kun ruuat on syöty ja se olisi sitten Skeletalla, eikö Skeleton mikään Rex oli? Joku Luurango. Luurango.
Tää sato tossa välissä nyt seuraava spotti tai joku snorkelausspotti, en tiedä mikä, mutta Ei tarvii kauheasti nojata enää taaksepäin, kun sä hörppää vettä. Nyt on yhdellä testarilla tommonen hienosti juoksikanotti. niin jo. Nyt on kova. Mikä ei kainua? Voi jukupätkä tee. Hyvä. Jukupätkä. Aha. Taas kolaroida. Aika kova meininki. Tää on kova meininki. Tippuksi kolmatta kertaa. Tää on kova meininki. Joo, anyways, toi on se luola, mihin me ollaan nyt menossa seuraavaksi. Niin. Kotia kohti. No niin, päästiin reissusta ja sitten odotellaan kyytiä. Mitkä on kommentit, Janne? Ihan ok. Ja ok. Se oli hieno retkipäivä, mutta nyt on nälkä. Teidän mangomania smoothie, onko hyvä? Käyttömango. 5/5. Ja tietenkin 5/5. Mango on paras hedelmä. Huomenta vaan. Kaikki muut tuntuu olevan vähän niinku jo hereillä, mutta yllätys, Janne vielä sahaa menemään. Tosiaan tänään on se päivä, mitä ollaan odotettu tosi pitkään, tai ainakin minä olen odottanut, eli että pääsee sukeltaa. Hieno päivä, niin kuin näkyy tosta, no ehkä vähän huonosti, mutta niin harmillisesti Teija on tänään vähän kipeä, että se ei nyt pysty sukeltaa, että se vähän harmittaa tässä näin, mutta täällä pääsee varmasti onneksi vielä sukeltaa lisää ja muuta. Ja toi eilinen, kun oltiin snorklaamassa, niin se ei ainakaan auttanut siihen, että haippi nousi vielä enemmän, oli sen verran hienon näköistä korallia siellä ja niin katsotaan miten saadaan hommat skulat tänään. Kohta päästään ensimmäiseen sukellukseen ja tää on vissiin joku hylky, se on joku 97 tai 96 metriä pitkä, mutta ei kyllä mitään hajua, että mikä sen nimi oli, mutta se varmaan kohta selviää. Tää on testierä. Kori ees.
Tätä hetkeä on odotettu pitkään ja nyt päästään vihdoin katsoa vähän toisen maailmansodan aikaisia hylkyjä. Oikein vähän ehkä jännittääkin tietysti pitkän ajan jälkeen taas. This is the only reason why Tino is here. Mitkä olisi Jannen kommentit hylystä? Ihan ok. Ihan ok. Ruvettiin vissiin saapua seuraavaan spottiin. En tiedä mikä tää on. Selvii kohta. Räpylit jalko. Okay. Sattuu kiveekseen, kun hyppäsi alas. Ai sattuu? Joo. Siellä on kuulemma meduusoi. Meduset. Joo. Sitten vähän olutta, kun meni hyvin sukellukset. Tuli FOMO. Oi voi. Voi Janne Varka. Tonne.
Siellä me oltiin. Tässä on kalja. Onko se tuonne veteen jo? Walk the plank. Ihana näin märillä kengillä tulla tänne bussi. Päästiin himaan reissusta ja huomattiin, että täällä on tääkin allas auki. Eli tää oli vähän niinku remontissa tässä näin silloin kun tultiin, mutta nyt sinnekin pääsis käymään ja kuuma on. Jannen kanssa vähän shoppailee, mutta käytiin myös tossa Farmasyssä, niin ostettiin Tealtolta niin vähän lääket. Silloin on ollut nyt vähän kipeä olo, niin tämmöstä jotain influenssalääkettä. Tämmönen tuote. Maksaa 2 € tää, niin No niin, otettiin tänäiseksi vähän tämmönen allaspäivä, koska ei olla vielä keritty oikein tämmöstä chillipäivää pitää ollenkaan. Niin. Ja Teakin oli vielä vähän tossa kipeänä. Tosin nyt jo vähän parempi. Siinä se makaa aurinkotuolissa tällä hetkellä, mikä on aika jees. Että sen verran voin kertoa, että kuuma on. Miltäs Janne maistuu rinkki? Aika viinaselle. Noniin, reippaasti tilat vaan. No et sä nyt sitä kuvaa ainakaan. Sanot vaan, voitko sä mitä pitää sanoa? Mun täytyy ainakin kerätä rohkeutta, että tää on niin hirveetä. Ei tää nyt niin hirveet oo. On tää. Englannin puhuminen on hirveetä. Tia. One more. Ei mun tarvii. Yes, Bibi? Pissu mojito. Mojito, mam? No niin, oltiin vähän altaalla. Oli kyllä aivan mahtava allassetti. Kyllä tällä kertaa niin juotiin pari drinkitkin. Voi olla, että se huomaa tästä videosta. Mutta täällä on semmosia vulkaanisia kuumia lähteitä. Niin käydään kattoo semmosia ja meillä nyt tämmönen kyyti tässä näin. Tämmönen, mä varmaan istuisin tohon noin, niin katsotaan. Toivottavasti mä pysyn tässä kyydissä, perkele. Tää on aika pieni paikka ja mulla ei oo kädet missään tällä hetkellä. Tää on kyllä niinku oikeesti, jos miettii, niin tämmösen mopoon, niin siis tämmönen mopotuktukki, niin tänne mahtuu siis oikeesti hyvin 5 ihmistä. Niinku. Se on ihan käsittämätöntä, miten tänne voi mahtua näin paljon porukkaa tämmöiseen pieneen rakkineeseen, mutta Hello! Tultiin tämmöisille kuumille lähteille. Nyt tulee testattu tämmönenkin. Lämmintä on. Lämmintä. On lämmintä. Vähän tottuu kyllä. Vähän kuumaa veteen. Ui perhana, tää on muuten kuuma. Tää tuntuu ihan kuin ois niinku 40 asteinen paljon. Mikä tää on niinku? Oi. Jos tää ilma tuntuisi vaikka vähän viileältä tämän jälkeen. Jotenkin hämmentävää olla. Kun ulkonakin on 30 ja sit tulla kuitenkin tämmösen. Joo. Avanto pitäisi olla tän lisäksi, kun on täällä kuumassa. Se toimisi tosi hyvin tähän. Suolasta vettä vulkaanista. Aika hauska. Ei siellä kyllä ihan älyttömän kauan jaksa olla, kun täällä on muutenkin aika lämmin. Niin. Hei, tänään on lentopäivä. Tänään me vaihdetaan hotellia ja kohdetta ylipäätään. Eli mennään Cebuun ja Malbolille. Vähän sääli, koska tänne on aika kiva paikka, mutta mä uskon, että sieltä tulee parempaa vielä luvassa. Ja 2 aikaan meillä alkaa toi lentokenttäkyyti suuntaa kohti lentokenttää. Ja sit siellä on vähän venailua ja 16.30 lähti lento ja se kestää 2 tuntia. Joten 18.30 ollaan siellä Cebussa. 3 tunnin taksimatka. Jumalauta. Sitten illasta ollaan siellä. Et jännityksellä seurataan, millainen mesta sit illalla odottaa. Näin kovia tunnelmia.
Wow. Kippistellään nyt vielä onnistuneella Koronin reissulle. Roosa saas mulla tommosen juoman maistettavaksi tommonen. Se on nyt tuolla, koska se kun mä avasin sen, niin se räjähti mun syliin tosiaan. Nyt tuolla on tommonen pieni sotku täällä, mut kaikki paikat on ihan limuus, mut semmosta se on matkan teko välillä, katos tosta noin, niin näin kuvia tunnelmiin. Joo, tultiin tosiaan tänne paikalliseen Jollibeehin, eli tää on tämmönen pikaruokaravintolaketju, mikä täällä on. Ja nää on tästä vähän samalla tavalla ylpeitä kuin me ollaan Hesburgerista, eli tää on näitten niinku oma paikallinen ja tää on kuulemma aika hyväkin monien mielestä. Tää on myös ihan ilmas, tää niinku ei maksa mitään. Siis me tilattiin aivan helvetistä kaikkea, tää maksaa 1242, joka on 20 tai jotain tällaista. Niinku Mäkkäris, kun sä käyt yksin syömään otat yhden, niin se on 20, niin aloitetaan nyt testaamaan näitä ranskalaisia vaikka. Hyviä on, ne maistuu vähän samalta kuin vanhat hese-ranskalaiset ja yhdistettynä normaaleihin Pringleseihin. Semmonen maku mun mielestä tässä on aika hyvä. Sitten olisi näitten perus juustohampparitestissä, maistetaan tästä pieni palanen. Ihan hyvä, mä oikein osaa sanoa miltä maistuisi, niin kuin, miltä toiselta asialta maistuisi, mutta ihan hyvä. Aika pieni. Mut niin oli hintakin. Seuraavaksi olisi sitten tää bossi, eli tää spagetti. Tää on tämmönen tomaattinen kastike, missä on hotdog ja siinä on vähän tommoista tulisuutta ja tommoista mausteisuutta. Ihan hyvä, mutta en mä tiedä, kyllä mä mieluummin ehkä hamppari ottaisin silti kuin tätä. Mutta on tää niinku, ehkä tätä kuuluu syödä ton kanankaan vähän väkevämmin, niin tässä onkin tämmönen lippu jo, että tää on vähän tulistakin. Tää on hyvä. On vähän tulistakin, tulisuuden perään. Sitten viimeisenä tuotteena meillä olisi tämmönen peach ja mango pie. Otas pieni palanen. Hyvä. Yes. Se oli semmonen. Nyt saatiin vatsat täyteen, let's go. Ei hussumpi. Huomenta vaan. Täällä on ihanasti herätty kukonlauluun niin kuin kuuluu ja kuuluu ihmisen herätä ja niin tuliko nukuttu hyvin? Joo, se on varmaan ensimmäinen kerta kun loma-aikaan kun nukkuu siitä lähtien aamuun asti kun heräsi. No niin, yritän käydä herättää Janne ja Roosa, en tiedä mikä näistä se mökeistä, että toivottavasti ei mene ohi, mutta veikkaisin, että se on tää. Haloo! Ihan riskillä mennään. Haloo! Tänään olisi sitten tavoitteena tutustua vähän tähän Moalboaliin ja millaista täällä on ja toivottavasti saada myöskin mopot vuokrattua. Ajateltiin täällä vähän päristellä menemään ja niin täällä pitäisi olla maailmanluokan sukelluspaikat ihan yleisesti ja täällä on myös semmoinen kuuluisa sardine run, eli semmoisia isoja sardiiniparvia on siellä. Näyttää todella siistiltä, eli ootatko sä, että pääset ajaa mopolla? Joo. Tästä tulee kyllä jännittävää. Nyt lähdetään testaamaan näitä. Me näettiin joku hyvä aamupalapaikka, niin päästään vähän syömään. Tai melkein brunssi nyt jo, koska Janne nukkuu aina niin pitkään. Yeah man! Rock and roll! Bye bye! Bye bye! Nyt nähdään vähän ekaa kertaa tätä Moalboaliakin, miltä näyttää oikeesti, kun eilen kun tultiin oli ihan pimeä. Oliks kiva? Oli, mut Katri painoi niin kovin kaasun.
Saatavalla joku öppiäinen naama. Sittiäinen vai? Joo. No perkele. Life is life. Käytiin varaamassa sukellukset huomiseksi, että semmoista olisi tiedossa, mutta nyt mennään sit käymään kotikautta ja sit mennään snorklaamaan tai jotain. Pikku tipui. Kissa juoksi sieltä. Pikku kiisu. No niin, päästään beachille, chillaa. Ui juma. Nyt on cool. Kato tätä veden väriä. On kyllä HC. Upea, kaunis. Täällä on myös poliisin tämmönen koju. Polet on siellä. Siis tää on place to be. Voin muuttaa tänne. Maalpuoliin. Joo, voin ostaa täältä vaikka itselleni pienen bungalovin. Siis ja tulla joka talvi tänne. Siis fuck the Taimaa, fuck the Mauritius, fuck the Seychellit. This is place to be. Oikeesti. Siis onhan tää nyt aivan 5/5. Sitten syömään. Sitten syömään. Tytöt tietenkin halus tulla tänne 7-Eleveniin tietenkin, niin käydään katsoa tämmösessäkin mestassa. Täällä on pikaliimaakin sip. Niin joo. Tommonen. Yksi tossa noin. Täällä on sentään Melody Bobs. Wii U. Mun herkku löytys täältä. Samaan konkurssiin. No en mä tiedä, tarviiks tätä täyteen pistää. Ei me nyt varmaan ajeta niin paljon. 17 litraa maksanut 58 pesoa, että Etän. Jää, voi nyt muistiin jo. Jaha, tässä olisi materiaali siirtämisen aikaan taas perinteinen testivideo, eli tänään olisi testis tämmönen tuote. Ja Mountaineer Devi ottaen tämmöistä Alcoholic Citrus Flavored Drink. 5% alkoholia, Mountaineer Devi ja tämmönen, niin otetaan tästä kippis. Ihan ok. Maistuu vähän yllätys Mountaineer Deviltä. Ja maistuu vähän siltä, kun Mountaineer Devi olisi tehnyt niinku yhteistyötä jonkun Smirnoffin kanssa. Tästä on niinku tullut semmonen, en oikein tiedä mikään, mutta sanotaan, että 3,6/5. Huomenta vaan. Vähän oli kiire aamu tossa noin, mutta nyt ollaan täällä sukelluspaatilla jo menossa ja mitkä fiilikset teidän? Jännittää? Jännittää. Entä Janne, vanha konkari? Vittu, et pelottaa.
Tyhjennyksessä ensi Kuolema tulee. Mä olin ihan tossa... Oliko sulla maskin tyhjennyksessä hankala? oli alkuun vähän hankala. No niin. Meni vittu nenää. Näkyykö mitään? Lippareita ja emoja ja merilehmosia ja kaikkea muuta. Siellä oli vaikka pallotavoja. Joo. Joo, ihan sikana. Ihan sikana. Hello. Täällä on rantaflikaa laittaa rasvaa skootterin päälle. Kumpi on hienompi, Timo? Toi on ehkä semmonen klassisempi vähän. Pasi Anssi. Kaljaa. Roosa tykkäisi ehkä tästä. Roosa voi maistaa. Roosa maistaa siitä heti. Niin. Joo, tykkään. Niin. Voin tilata omankin. Hän voi tilata omankin. Ihanaa. Hänellä on korva vähän palannut. Ja olkapäät. Ja olkapäät. Ai mun olkapäät! Aina hyvä. Siellä tulikin kaikki drinkit tuplana. Tuli siis tuplana niinku ihan fyysisesti, mutta siis varmaan se viinamäärä oli myös tupla. Näin kuvia tunnelmiin.
oltiin tossa yhdellä sukelluksella ja se oli nimenomaan just se kuuluisa sardiinirani, mikä oli yksi semmonen tavoite täällä, että pääsee näkemään. Ja harmillisesti mä nyt unohdin GoPro sitten kotiin siksi kertaa, mutta mä ajattelin nyt käydä tässä sukellusten välissä hakemassa sen tosta noin. Tytöt lähti rannasta, siellä ne menee. Täällä on mestari itse, nauttii auringosta tietenkin. No niin, nyt on kaikesta selvitty ja nenäkin on palannut poroksi. Ja vedin tossa just yhden puolikkaan kaljaa, ei kun mikä, puolen litran kaljaa ja lähdetään menemään. Ja tossa toi on tossa Janne, niin onks hyvä maja muuten? Ihan ok maja. Ja taas mennä. Ui saakeli meni läheltä. Ui vittu Janne nyt. Tää on kyllä kaunis paikka tää mun alboalla. Hello! Noniin. Hui! Woo! Tossa baarissa me oltiin eilen. What is the Filipino dish you recommend? The chicken adobo. Okay, one of those. Näyttäähän kun taas mun nenäs, mut se ei oo. Täytyy nyt reissussa tietenkin vähän maistaa myös paikallisia annoksia. Täytyy sanoa, että tää oli niinku ihan ok, mutta ei tää nyt niinku mikään superhyvää. Ehkä vaatii vähän totuttelua vielä. Nyt on kyllä niin täynnä olo, tai tämmönen, en mä tiedä edes täynnä, mutta tämmönen ihan surkea olo. Oho. Jotenkin helvetin kuuma ja sit semmonen painostava ja tuntuu, että kohta rupee närästää ja kaikkea. On varmaan pitkä aikaa hirveämmän näköistä bikinit, mitä mä oon ikinä nähnyt. Diskokissa. Tässä on varmaan pirun pimeä, mutta tälleen näillä on niinku vedenjakelujärjestelmä. Näillä on aina täällä kadulla tämmönen systeemi, missä on vaan niinku splitattu tää vesi. Ja tää on tosi hienon näköinen systeemi, että yleensä täällä on niinku todella rajun näköisiä välillä noin. Otetaan tollanen. Mikäli jää. Jotain siinä on. Joku on vissiin siirtänyt tyttöjen mopon tonne, niin meinas tulla Little Panic, mutta hypätäs tähän mopon kyytiin sit. Tässä huomaa tän meidän terassin kompaktin muodon, koska tää on aika filled with kama. Ja tuolla on sit taas mestari. Vilkuta nyt vähän. Vilkuta vähän. Eilen kävi vähän köyhät se sardiinirunin kanssa, joka on se, mitä täällä erityisesti mä halusin tulla katsomaan, niin unohdin sitten sen GoPro ottaa mukaan, mutta onneksi ne pääsee tosi helposti snorklaa ja vapaasukeltaa, ja se on melkein parempikin kuin siellä snorklaa ja vapaasukeltaa, koska ne on aika pinnas, niin käydään vähän katsoa uudestaan siellä, että millaista siellä sitten on, niin oli odotettu, että päästään näkemään se Sardinran ja se oli kyllä mahtava. Se oli jännä. Oli aika siisti. Tommonen kokemus, mitä yleensä ei kyllä tule tehtyä.
Roosalla oli tommoset kengät ja ne oli vissiin auringossa kutistunut. Nyt ne on Katrin kengät. Jannen puhelin putos, tää teline meni tuusan nuuskaksi. Ei tapahtunut taas mitään. Vähän on haalea Mäkkärin logo, mut... Hui, siinähän se onkin. Mitäs te otitte? Mä otin quarter pounder with cheese. Aterian ja jääkaapin, kiitos. Chicken nuggets ja joku fucking McDo-hamppari ja apple pie. Apelpie ja sakes. Big Mac ateria. Mä laitoin nyt testiin näitä jonkun spesiaali. Se oli tommonen juustohamppari, mikä dipataan johonkin silikonkarneen ja sit vähän kanaa ja tällaista. Katsotaan millaista on. Sit tollanen. No joo, ei maistu kyllä kauhean erikoiset, mut Nää huole. ei oo niin hyvää kuin Suomessa, mut ihan jees. Laskemasi 4-7. Jopa 4-7. Nyt on niinku moottoritie. Oi juma, apua. 670. Kahden jamma. Siihen vissiin parkki. Siellä näkyykin jo ranta. Mun peppu on aivan muuskana. Hän on siellä roskiksessa ja kassit heiluu. Löytykö jotain? Hän löysi jonkun jutun. Siinä on hieno Jannen karvajalka ja tää kamera. Ja mä latasin tän kotoa jo valmiiksi, et päästään ottaa täällä rannalla vähän kuvia. Otetaan tosta pikku palanen. Tosiaan tämmöisellä kameralla lähdetään ottaa muutama kuva ja tää on joskus 1988, kun tää kamera on julkaistu, niin maksanut noin $10,000 ja mä löysin tää Salon Kirppikseltä 2 €. Ei muuta kuin filmi on siellä sisässä ja käydään katsomaan millaisia tulee. Tässä on niinku heti ihan perfectost maisema. Otas tästä. Kato, täällä on komia vene. My Sheila! Otetaan siitä kuva. Laitetaan tosta 35 milliä ja otetaan tästä. Tää kamera on niinku tosi hyvä kuntoinen siihen nähden, että tää on niin vanha, vuodelta 88 ja toivottavasti tuuli ei ota paljon tähän mikrofoniin, mutta täällä oli nämä roskiskoirat, otetaan niistäkin nopea kuva. Siitä lähti. Kenkät ei näihin hakka. Otas vähän pois. Ikävä kävellä, kun kivikengässä. Jumaa, mä spottasin, tossa on kyllä kauniin näköiset kukkaset. Otetaan tältä puolelta tonne rantaan päin kuva. Oi, nyt löytyi kohta. Ottakas siitä. Tässä on ihan söpönäköinen katu, otetaan tästä pieni palanen. Otetaan kans mestarin kioskista kuva. Tää on niin hauska, kun nää saa nää ahdattu niin täyteen. Tässä on hauska, kun tässä on tää kukka ja sitten tossa näkyy paikallisia. Vois kokeilla tästä ampua jonkun. Lapset leikkii rannalla taas siitä. Tässä on hyvä action-paketti. Nää aina niin iloisia, kyllä nämä paikalliset täällä näin. Nää aina iloisia ja aina juttelee ja tervehtii ja käyttäytyy kivasti ja hyvin. Tää on kyllä aina jännittävää, että kun ottaa näitä filmikuvia, kun niitä ei näe yhtään millaisia niistä tulee. Että nää voi olla, että nää on ihan farssi tai sitten nää voi olla ihan sairaan hienoja. Mun mielestä on hauskaa, että 2 € voi ostaa tämmösen. Jaha, tuolla onkin jotain apinoja uimassa, käydäs kattoo niitäkin. Onko siellä huono näkyvyys? Siellä on aika huono näkyvyys ja sit siellä oli näin iso meduusa juosta. Tilasin mestarilta 1 kookoksen. Nyt se vääntää. Siitä vaan.
Tolleen se pistetään. Thank you. Yes. Thank you. Yeah. Semmonen olisi testi sit. Löysin sun Roosa hien. Oho, se putosi. Noniin. Ei. Otas tästä pieni palan. Mä en tiedä minkä takia, mun mielestä kookosmaito maistuu vähän vesimelonilta. Mut Tea maistaa. No vähän se kyllä maistuu vesimelonilta. Niin. Tää ei maistu yhtään samalta kuin kookoslastut yleensä maistuu. Tästä olisi hyvä filmikuva. Täällä on ihan hullut vuoret. Tosiaan niin yleensä mä otan tän meidän hotellihuoneen room touri eli esittelyn niin silloin kun me tullaan tänne, että se on niinku puhdas ja siistiä ja näin poispäin, niin mä ajattelin tehdä nyt tällä kertaa toisinpäin. Otetaan se nyt, kun se on kaikkein pahimmassa kunnossa. Eli erittäin pieni ja meidän terassi on myös aivan täynnä kamaa. Me ollaan siis lähdössä täältä huomenna pois. Ja tossa pöytä on täynnä kamaa. Kaikkien räpylät ja setit on täällä näin. Sitten kun me mennään tänne sisään, niin tää on tosi pieni. Täällä on laukut. Just saatiin laukut mahtumaan tänne se, mutta päästään vielä kulkemaan. Ja tämmönen kerrossänkyhässäkkä. Ja tosiaan niin, tää on niinku tarkoituksella otettu nyt, koska täällä on niin sotkusta, että niinku te näette, että millaista oikeastaan matkustamiselämä täällä on. Että tämmöstä kaikkea. Ja johto jo vähän siitä täällä ja Teakin on vähän täällä. Ja sit meillä on tää meidän vessakylpyhuoneasia. Tea on just käynyt suihkus täällä ja tossa on niinku hyttysverkko vaan. Tää on niinku tämmönen ihan pieni. Siinä on meidän suihku ja tässä se sit onkin. Eli näin iso kompleksi tää sit meidän on ja ja Roosakin tuli sieltä niin ja välillä on ihan kiva ottaa Roosa tämmönen room touri niinku vasta sen jälkeen kun me ollaan käytetty tätä paljon, eikä niinku silloin kun me tullaan tänne. Eikö se ole ihan hyvä idea? Haluatko tulla meillekin tekemään? No mä voin tulla teillekin käymään. Joo. Se haisee vaan paska, kun Täällä asuu sit Haisunäätä ja Roosa. Tää on niinku melkein sama, mutta täällä ei oo sitä juttua. Täällä on myös huomattavasti vähemmän tavaraa ja siistimpää, koska täällä ei asu me. Ja tosiaan huomenna matka käy sit sinne Boholille, eli siellä meillä on sit odottamassa uusi, vähän ehkä erilainen majoitus. Näette sitten. Missä meidän ruokapaikka tänään on? Tuolla edespäin. Okei. Thank you! On ainakin kini laitettu lasiin. Katsoks se hierontapaikkoja? No. Aika gininen. Oh. Gininen. Aika hyvä. Aika hyvä. Mut eikö se ole kuitenkin tyyppiä? Ota vittu tää mikki yhdistyy vasta. Noniin. Tästä tulee hyvä video. Roosa, mitä sä odotat eniten seuraavalta lomakohteelta? Hotellihuonetta ja terassia. Se on rannalla. Ai jumalauta. Sitten voi mennä sinne suihkun jälkeen sinne terassille istumaan ja kuivottelemaan. Tää on kyllä hieno kaupunki, tää Molbo kyllä, vähän haikeet kyllä jättää tää taakse siinä mielessä, että tää on ollut kyllä niinku tosi kiva, että tää on niinku semmonen ehdoton suositus, että mä en ollut ihan varma mitä odottaa täältä silloin kun me tänne tultiin, mut niin, tää on niinku tää on ollut täynnä elämää, tää on tämmönen tiivis paikka, täällä on ihmiset on tosi kivoi, kaikki moikkaa, semmonen chillimeno koko ajan. Mä muutan tänne. Kahden haluu muuttaa tänne ja täällä saa ajaa mopolla, täällä on ollut semmonen hyvä niinku vapaa tunnelma koko ajan. Koko perheen pitäisi tulla tänne. No niin, Tea kokeilee ajaa skootteri. Varo se on sitä käden, kun se ei oo semmonen Suomen lussu. Joo. Nyt se on keskellä tietä siellä, kun tuolta tulee. Okei, kun riitti tää. Tää niin riitti. Tultiin katsoa Pori. Täällä on meinoja meininkiä.
Sitten alkaa kohta perkeleen pakkausshow. Mitä mieltä te? En tykkää. En yhtään. Tässä paikassa ei ollut mun mielestä mitään muuta huonoa muuta kuin ehkä se, että täällä ei ollut uima-allasta, mutta se ei oikeastaan haitannut, koska me tultiin tänne paikkaan meren takia. No niin, täällä sitä matkaa tehdään ja näin, että joku paikallinen nosti tällaista, joku Ion Supply Drink, niin vedetään tällainen testi. Ei, ihan hyvä. Tulee mieleen vähän niinku meidän ne semmoset urheilujuomat, kun on vähän sen tapainen, mutta niinku ehkä vähän semmonen kevyempi. Ei niin makea ja semmonen 4/5. Mä odotan sitä seuraavan paikan allasta ja tanning season. Mestarilla on päiväpari. Siis me otettiin 2 kaikkia donitseja, tai kaikilla 2 donitseja, juotavat ja kahvit. Ja kuinka paljon kahden maksoi? 8 €. No niin, tällaisia. Snapea. Crispy Green Tea Snack. Maistelaas. Näyttää tältä. Ei näytä herneeltä. Ei maistu kauheasti herneeltä. Vähän maistuu. Tää on hyvä, mut siis maistuu hernekeitolta kuivatusmuodossa. Ei saa ottaa kanoja eikä kuohi. Aikamoista löhösohvat. Oispa lentokoneeskin tämmös. Oispa. Pitää saa jotenkin säädettyä taaksepäin. Meidän kuski löysi meidät ja sillä oli oikein lappukin, missä oli meikäläisen nimi, niin löydettiin helposti perille ja nyt päästään taas menemään ja kaikki on viskattavissa. Okei. Mestari pääsi taas etupenki. Kohta päästään katsomaan meidän hotellimesta. 5 tähden hotelli pitäisi olla ja saa nähdä sit millainen sekin on. Oli. Tervetuloa. Nyt mennään tätä meidän pitkää käytävää pitkin. Ja täältä tulee ensinnäkin tämmönen. Mikä se on? Welcome to tänne hotelliin. Ja sitten tässä on iso sänky. Ja Katri onkin siellä jo. Tää on valtava. Sitten mun pieni sänky ja sitten näin iso telkkari, mistä voi katsoa kaikkea kivaa ohjelmaa. Sitten mennään tänne eteenpäin. Tässä on tämmöinen meikkipöytä. Ja sitten mennään niin hienoon osioon. Ulos. Hei. Mitä? Wow. Oh my god. Tänne paratiisiin. Kattokaa näitä maisemia oikeesti. Tässä voi sitten vähän löhöillä ja chillata. Sitten mennään vielä vessaan. Tänne päin. Ja täällä on kunnon kylpyamme. Ja kattokaa, täällä on tämmöiset hienot verhosysteemitkin. Et mä en tiedä kunnon miten nää toimii. Sitten tässä on suihku, on myös sadesuihku. Ja sitten on ihana käsienpesuasia, missä voi ottaa hienoa kontsaa. Ja sitten on vessa. Pönttö. Vauhti. Todella hieno huone. Tää varmaan maistaa.
Jumalauta, täällä on väkeä. Täällä on vaikka ketä? Sukluosasto. Löytyi Snickersia taas. Lähti kuulemma lapasesta tää homma, mutta se ei kuulemma haitannut, niin kurkku sit se. Toi on varmaan taas sellainen tuote, kun Roosa ottais. Tytöt lähti aamukävelyyn. Näyttää enemmän kyllä kontsauttamiselta, mutta... Juu, huomenta vaan käydään kattoo, millainen aamupala täällä sitten on. Tosta katsoo ulos, niin on niinku aurinkomatkojen mainoksessa. Täydellistä. Juu, aika siisti tää allas kyllä. Tää on varmaan hieno uima-allas, missä mä ikinä ollut, mut tuli tähän nyt heti ysiltä semmonen, että täytyy saada drinkki tähän heti aamuun, niin vedetään tästä nyt sit. Perkele, yritettiin Roosan kanssa koktailit saada heti aamuun, mutta tää on niin surkea hotelli, että tää aukeaa vasta 10 tää baari tässä näin, niin me ei saatu nyt vielä, että joutuu odottaa nyt 45 minuuttia, mutta ei se sit voi mitään. Se on rankkaa elämää tämmönen. Kippis! Maistui ihan Aino jäätelöltä, siltä suklaat. Hyvä. Joo, miltä kelpaa. Tää on aika bängi. Mä tykkään suklaajäätelöstä. Näitä voisi juoda joku 10 vaan päivässä. Tämmönenkin jäpä päätti herätä. Joo, me ollaan täällä oltu aika monta tuntia jo ja kohta alkaa happy hour onneksi. Niin. Juu, tänään oli oikein railakas ja pitkä allaspäivä ja se koitui kyllä joidenkin kohtaloksi nimittäin. Meillä on täällä Tea ja Tea on Rapu. Rapu on kommentti. Joo, huonosti kävi. Huomenta. Huomenta. No niin, sitten olisi reissuaika. Lähdetään käymään katsomassa semmosia jotain ötököitä ja sitten käydään myöskin vähän aktiviteettia kokeilemassa. Näette sitten. Now in Finland is cold also. Yeah, very cold. Tultiin tosiaan tämmöiseen mestaan kuin Tarsier Sanctuary, eli täällä on semmosia pieniä ötököjä, jos ette tiedä mitä ne on, niin kohta näette. Ja katsotaan, jos niitä näkyisi täällä näin. Ne on kuulemma tosi söpöjä. Ja ne nukkuu. Vittu, se on pieni, mitä helvetti. Ne on miniskidejä. Donationit. Kaikki rahat menee heille. Kaikki rahat. Yritettiin etsiä täältä semmoista puueläintäkin täältä, mutta sen verran pieni myymälä tässä näitä ei täällä ollut ainakaan semmoista, että me yleensä kerätään joka maasta semmoinen pieni puueläin, niin saa nähdä, jos löytyisi jostakin. Se olisi yksi tavoite löytää. Thank you. Tosi söpöjä ja ne oli pieniä. Todella söpöjä, voisin ottaa yhden kotiin. Ne oli kyllä niinku vielä pienempiä, mitä mä oletin. Ne on niinku samankokoisia kuin nyrkki, siis todella pieniä. Miltä näyttää? Aika korkealta näyttää. Aika korkealta näyttää. Tää on kova.
Tosiaan äsken oli semmosia chillei viidakkojötökö ja nyt olisi tämmöstä aktiivisempaa, eli kyseessä on tosiaan vaijeriliukut. Mitkä on fiilikset? Mun vatsa on nyt ihan ok, niin mä voin tulla. Okei, noniin. Allekirjoitus kuolematodistukseen. Let's go. Thank you. Jännittääks? Joo. Vatsa kiertää. Jännää. Jännittää kovin. Aika kovin. Mua jännittää ihan vitusti. Jännittää. Joo, ihan hauskasti. Thank you. No. Se oli hauskaa! Really? Oh yeah. Thank you. Ei tullut tänne asti. Oi saatana, se oli hauskaa. Tällaista kun sais kun on tietokoneellekin kotona, niin ai perkele. Tää on kyllä niin hyvä. 5/5. Tytöt osti häneltä mangoa vai? Semmoset oli päiväaktiviteetit ja nyt me ajateltiin seuraavaksi käydä testaa sukelluslampuja. Me mennään tuohon rantaan katsoa, jos löytyy yösnorklauksella jotakin. En tiedä, tää on tosi eksoottinen systeemi ja tuskin me nähdään mitään, mutta käydään nyt ihan huvikseen tsiikaamassa. Mä en oo kertaakaan ollut vielä täällä rannalla. Hello. Joo, se reissu loppui vähän lyhyeen, kun me nähtiin, että siellä on kuutiomedusoja, ne on erittäin vaarallisia. Ne on ne omasta käytännössä voi tappaa, jos ne osuu. Ja sitten me tultiin pesemään meidän kamoja tähän, niin Tea veti lervit tähän. Meni maski paskaksi tohon ja Tea sattui vähän selkään. Tää on täynnä lasia tää koko setti, mutta tämmöstä se on katon väliä. Hyvää huomenta. Täällä ollaan upean aamupalan edessä. Ja tänään meillä olisi tarkoitus mennä jonnekin saariretkelle. Ja sen saaren nimi oli joku juttu, en minä tiedä. Mutta me yritetään saada joku kiva vene, millä me sitten päästäisiin sinne ja siellä olisi kaikkea kivaa puuhaa sitten. Snorklausta kaikkea kivaa. No niin, saatiin vene hommattua tonne reissuun, niin käydään kattoo vähän sitten memmoista sielläkin. Se on se saari vissiin aika turistinen, että siellä on vissiin aika paljon porukkaa, mutta meidän suunnitelma on kävellä sinne
rauhallisemmalla puolella ja siellä on kuulemma paremmat snorkitkin, niin käydään katsomassa, että millaista sieltä sit löytyy. Vähän lämmin. Juu, ja maailman nopein palvelu. Hän kaivaa. Sieltä se tulee. Veneet piti vähän helvetin kovaa meteliä, Piti tulla tänne keulaan oikein, melkein päässä oli tällä hetkellä. Joo, me luettiin netistä, että täällä olisi saanut niinku kävellä tonne tai saaren toisella puolella snorklaa, että siellä on kuulemma vähän semmoista koskemattomampaa snorkkelimestaa, mutta täällä on muuttunut nämä jutut. Nykyään täällä ei saa snorklata kuin tunnin per henkilö. Sen lisäksi niin täältä tulee aina opas mukaan. Meillä nyt on sitten 2 opasta, eli 1 opas per 3 henkilöä. Tää on nyt sitten tämmönen, että ei ollut niin hauska kuin me oltais toivottu, mutta katsotaan nyt mitä siellä näkyy. Tää voi olla tää sitten ihan jees kuitenkin, mutta eikä ne oikein kertonut silloin, kun me lähdettiinkään tänne juuri mitään. Ei kertonut yhtään mitään, siis informaatio oli tasan 0. Tosiaan tässä oli jossain aikaisemmin käynyt sellainen keissi, että tässä on sellainen saari kuin Virgin Island lähellä, niin siellä oli jotain vandalismia ollut, että jotkut oli kirjoittanut jollain kepeillä jonnekin koralliin, niin mä veikkaan sitä varten, että nykyään ei saa sitten täällä enää snorklailla semmoinen niin vapaasti. Että kiitos tyhmien turistien, niin tämmötte tänään. No niin, päästiin takas omaa saareen tänne näin ja oli aikamoinen reissu. Ei ollut ehkä ihan semmonen mitä me odotettiin, mutta ihan ok. Näkyy kyllä yllättävän hyvin koralleja ja muitakin, vaikka Katri lueskeli, että tuolla ei ole niin hienoa, mutta ihan ok. Käveli suoraan just äsken hiekkalinna, kun vlogailin tässä. Oli vähän suskeissi. Otetaan tästä nopeat leivät. Wow! Hän teki yllätyshyökkäyksen. How old are you? I'm 9 years old. 9 years. Okay. Ihan sairaan sepö! Vitsi mä sain kertoa tyttöön, kun mä katson tässä merellä ja chillinä, ja lähtee kitarasoimaan takaa, niin mä oon tansua. Janne pitää kikoa niin kovasti. Janne on Linnamäen. Ilman käsiä. Curry eaten! Tässä on meidän tuktukit. Monster Energy vastaa Jeesus! Kumpi voittaa? Rock Crouchi. Tää on huvittava, kun täällä me ollaan oltu nyt muutamaskin majoituksessa ja tää on näistä se kallein ja hienoin majoitus. Ja sit täällä on näitä torakoja pari ollut jo. Mutta ei ne kyllä mitään haittaa, kun ei ole huoneessa, ne on täällä allasalueella vaan. Niin. Juu, huomenta vaan niin maan perhanasti ja tänään olisi sit sunnuntai ja sunnuntai tarkoittaa sukelluspäivä. Katsotaan millaista sit tulee. Teakaan ei ole päässyt niin paljon sukeltaa kuin me muut, kun hän oli silloin koronis vähän kipeä, niin pääsee hänkin nyt hiukan enemmän sukeltelemaan. Kyytikin on jo täällä.
Hello. Sydney. Thank you. Ihan ok. Ihan ok. Ihan ok. Ihan ok. Ihan ok. Meni aika hyvin. Niin. Oli aika hieno. Oliks kova virtaus? No virtaus oli kyllä aika kova, että siinä kyllä sai ihan tehdä töitä. Mestari tulee sieltä ihan soosis. Pommittaa menemään. No niin, nähtiin pikku haiki. Mitkä kommentit? Ihan mahtavaa, mä haluan vielä nähdä ison. Niin. Oiks kiva nähdä haikki? Ihan ok. Tukka aika kova. Oli hauska sukellus. Chicken banana, oliks hyvät sukellukset? Oli. Thank you. Thanks. Yeah. Apua,
sentään. 2 tämmöistä juonut ja nyt on ihan... Liian vahvaa. Tytöllä olikin allaspäivä ja sen näkee myös hänen naamasta. Se on punainen. Huomenta vaan Niimaan Birusti ja me ollaan tänään täällä näin. Ei me olla kyllä täällä missään. Tosiaan tänään olisi sitten aktiviteettipäivä rannalla, eli siellä on tommoista paraglidingia ja on vesietteilyä ja on tommoista vetorengasta tai tommoista sohvaa vedetään ja kaikkea, niin käydään kattoo vähän millaista siellä on. Mitä mieltä teidän? Aktiviteetti Birusti. Jumalauta minkä kokoinen röttiäinen. Perkele, se menee kovin. Noniin, sillä on tämmönen kolo. Hei. Mä en tiedä mitään mestari touhuu, mutta semmoistakin. Sitten mennään. Mä just näin semmosen TikTokin, kun toi naru meni poikki. Mun mielestä aivan mahtavaa. Hauskaa. Ihan ok. Ihan ok. Tai joku, että jos kuolette. Kuolintodistus. Jumalauta purjeet nousee. Nyt voidaan katsoa meille hyvät snorklauspaikat. Kääntyy! Vähän jännitti, mutta tää on ihan kiva. Täällä on kivat maisemat. Tää on hauska. Joo. Vitsi, toi on hienoa. Oliks kiva, Janne? Oho! He rupes riehumaan. Sitten seuraavaksi vuorossa sohva, the sohva. Noniin. Okei. Oi vittu, tulee auto! Juukelis! Noniin. Johan ei oikein ryhmävoimaa. Käyttöön niille. Näytä se vähän. Sieltä tuli vähän vertakin. Aktiviteetti. No niin, seuraavana aktiviteettina meillä on vesiettely ja mennään niin pirusti. Ja toivottavasti on mahtavaa ja hauskaa. Me otetaan 2 vesiettiä, mä menen Katrin kanssa ja Tino ja Janne menee yhdessä. Onks Janne odottanut tätä hetkeä? Joo. Chicken, banana. Chicken, banana. Jaa. No niin, saatana.
Mä en mene mihin. Aja vitun lukko! Oliko kiva? Oli. Thank you. Rankka. Joo. No niin, me ollaan lähes syömään ja mulla olisi heräspäivä sellainen pieni hauska yllätys tältä, kun meillä on nyt tänään toka vika päivä, niin kattokas mitä muut löytyi täältä näin. Täältä löytyikin Super Salmiakki! Pastellit, tuli 2. Voi pylmän hosti. Janne pelaa aina ruuvipeli. No esität sä syöt. Vedetään tästä itsekin. Näitten telkkarilaat on kyllä something else. Kattokaa tota. Tervetuloa tavoitteena on syödä tätä Spritea. Niin yleensä juodaan puoli litraa, mutta meillä on nyt 2 tölkkiä. Ja pitäisi yrittää juoda niin, ettei pääse röyhy koko aikan. Ja sit lopuksi pääsette nauttimaan ihanasta röyhystä. Mitä mieltä, Janne? Ihan ok. Pistä vaan Mä oon niin täynnä, siis käytiin syömässä, niin mä en tiedä, voi olla, että mä en jaksa juoda näitä, mutta... Tunteekin meillä nyt jo tästä. Toi on ihan hirveet paskaa. Oliks se 1? Vittu, mä oon täynnä, Janne. Vittu. Ai vittu. Vittu tää ennen sattuu. Ai vittu. Ei pysty. Nyt tulee jo olki. Eikä tuo. Siis se ei niinku mahtuu enää tuolla. Se oli niinku... Siis mun vatsa oli niin täynnä jo valmiiksi, että se niinku kaasu ei mahtunut sinne enää. Mä sain tästä. No kyllä mä varmaan sen puoli litraa sain juotu. Mulla oli ehkä vähän pois sit. Ei kannata niin juoda Sprite, jos on just syönyt niin paljon. Kiitos kun katsoitte haasteen, mitkä on mestarin kommentit. Kiitos. Tuli vähän paskaa tää tossa. Huomenta vaan. Tänään olisi meidän vikapäivä täällä näin tänään on semmonen pieni ehkä vähän niinku snorklauspäivä ja chillailupäivä ja pestään pyykkiä ja tällaista. Ja me ollaan järjestetty Roosalla pieni yllätys, kun silloin tänään syntymäpäivää. Onnea olkoon. Niin aamupalalla pitäisi tulla jonkunnäköinen yllätys. Katsotaan, onko ne onnistunut järjestää hotelli semmoisen yllätykseen. Ei mennä heidän kanssa maissiin. Siinähän se on syntymäpäivä Sannari. Ja toi on Janne. Kiitti vaan. Happy birthday! No niin, tultiin tähän rannaan vielä. Eli tänään on meidän vikapäivä ja me ajateltiin, että käydään vähän snorklailemaan. Eli mä tein hullua taustatutkimusta. Kuulemma jos tonne päin menee snorklailemaan, niin siellä pitäisi olla ihan jees.
Oli ihan siistiä snorklaa, vähän satokia ja kaikkea. Näytti aika hauskat, kun oli ihan kunnolla vettä. Nyt käydään vähän päiväruokaa. Ajateltiin Katrin kanssa viedä kaikki pyykit pestäväksi, niin ei tarvitse kotoa sit pestä, niin voi nostaa vaan suoraan kaappiin sitten. Me ollaan ostamassa täällä vähän tuliaisia ja kaikkea muutenkin skeidaa. Chicken, banana. Chicken, banana, banana, banana. Nyt olisi aika meidän viimeisen ehtoollisen sitten. Täällä me nyt ollaan sit viimeisellä ehtoollisella ja Roosalla on tänään synttärit mukavasti ja Polttaa. Mä haluan jäädä tänne. Mä en halua Suomeen enää. No, vähän harmittaa, mutta on toisaalta kiva mennä kotiinkin. mulla on aika sama kuin Roosalla, että vähän tietysti harmittaa, aina on kiva olla ulkomailla ja tämmötti näin, mutta välillä on vaan mentävä kotiin. Vitsi, mulla on muuten ruskea naama. Ui jumma. Tänään olisi sit lähtöpäivä ja meidät tulee hakea kello 11 ja kysyi taas kävi perinteisesti niin, että mä tulin tyyliin vikalpäivään, sit vähän tämmötti kipeäksi tai tämmötti. Ei mulla nyt mitään kuumetta ole, mutta hyvästi hotelli. Ei hei! Lähtöpäivä, surunpäivä, sadepäivä. Hän laski tuossa puoli tuntia rahoja ja skee kolikoja, että hän pääsee hieruntaan lentokentälle. Upeasti saavuttiin Manilaa. Täyttä paskaa! Mä en halua kotiin! Mä haluaisin vaan hokkuspokus. Näin. Maksoin näistä 6 € Filippiinien lentokentällä, mut maistuu. Tää menee aina vähän levottomaksi tää touhuu täällä lentokoneessa. Siinä oli ruoka, mut ottakaa paha tää muistiin. Siis joka kerta, kun lentokoneesta tulee ruokaa, siinä on aina yksi purkki, joka on aivan täyttä skeidaa. Siis semmoista ruokaa ei oo ikinä, missä ei oo joku kiintiöpaskapurkki. Joka kerta. Kuinka pitkä lento tää on? 100 vuotta. En mä tiedä. 12 tuntia. 12,5 tuntia. Tea itketti. Mikä? No kun mä haluun kylmää Suomeen. Suomeen on tullut tämmönen kevät jo tässä näin. No mä ajattelin, että onko se noin pieni? Rosa meni väärään autoon. Tietenkin perinteisesti tiemme päättyi taas Mäkkäriin. Hyvä limpa. Hyvää limsaa ja kaikkea. Mitä sanoo Teakin? Ihan ok. Koko reissu oli ihan ok. Okei, kiva juttu. Mun mielestä sukeltaminen oli best. Mitä Janne haluat sanoa viimeisenä videon katsojille? Niin kyllä.